myöhässä tilanteessa, niin vaikea on näitä puolustaa sen jälkeen. On, ja kyllä Viro varmasti tietää, miten Suomi puolustaa näitä pallotteluja. Lauri Markkanen, huomaa päätötupla. Leikkaamaan korille ja sitten Nakamura myöhässä ja siitä helpot 2 pinnaa. Sitten pitää kommunikoida paremmin. Jos kohde edelleen se aikainen syöttäminen, yrittää syöttää vähän myöhässä, virolaispelaajat käsineen välissä, sitten Markkanen nyt käyttää henkilökohtaista taikavuuttaan ja naulaa ympäri. Ei siinä. Seppälä saa vielä pallon Saliin ja juokstaa toisella puolella Saliin. Slippii Markkaselle! Alle 5 minuuttia, ettei missään nimessä sellainen lukema, mihin Suomi voi olla tyytyväinen. Saliin yllättyy, kun on näin vapaana, mutta käyttää tilaisuuden hyväksi. Halutaan nopea hyökkäys, koetaan vetää Laurinkaan handoffia, Laurinkaan se ajaa korille. Tällä kertaa se ei onnistunut. Mutta hyökkää levypallosta Markkanen, syöttö on loistava, Valtonen. Ei! Levypallo hienosti saa Jacob Gradison, jonka... Ja laidaskreen tarjoaa Markkanen, Palmi. Markkanen ympäri ilmaan, ympäri pohjaan ja Markkanen vielä ulos. Elias Valtonen, 3. Säkki! Ville Markkanen antaa palaa. Ja naulaa. Enillä pallo. Valtosta skriinataan pois. Pallo Laurille korin alle. Lauri on pidempi kuin Raieste roikkuu ja viimeistelee. Champions Leaguesta monta upeat kautta ja en mä usko, että... Hieno peli kun Markkanen terve! Riistää irtopallo Kantonen Markkanen. Ilmojen teille! Euralaiselle Elias! Nyt nähdään Sasu downspinni Laurille ja ei syntynyt mitään. Viro puolustui hyvin. Ei syntyi. Pass!